Mä oon Mertas Ville, mä oon 39-vuotias mies, kuudennen sukupolven helsinkiläinen ja asun puolisoni kanssa Järvenpäässä. Mä tuon Element Logicille vahvan sisälogistiikan osaamisen, asiantuntemuksen ja kehitysprojekteissa kehittyneen työhistorian, jolla pystytään parantamaan ja näkemään, parantamaan asiakkaiden kokemuksia ja tekemään niitä isoja kokonaisuuksia. Sen lisäksi tietenkin datan tutkiminen, ihmisten tutkiminen, työntekijöiden analyysit. Kaikki kehittää toimintaa ja kaikki liittyy toimintojen kehitykseen. Konsultoinnin puolelta, mitä konsultointi tuo asiakkaille, on juurikin se kokonaisuuksien hallinta. Eli konsultin pitää tietää, mistä asiakkaan prosessit koostuvat, mitä asiakas tarvitsee ja minkälainen järjestelmä ja kokonaisuus on juuri heidän toimintaansa parempi. Tärkeintä yhteistyö asiakkaiden kanssa on ehdottomasti luottamuksen herättäminen ja luottamuksen pitäminen. Pidetään kiinni siitä, mitä luvataan, eikä luvata tyhjiä. Se, mitä asiakas tarvitsee, on juurikin se, mitä asiakas tulee saamaan. Ei vähempää eikä enempää. Useimmiten logistiikassa nykypäivänä mielletään paljon, onko automaatio järkevää. Ja siihen ainoa oikea tapa on data-analyysi, jota on suorittanut useammassakin projektissa. Mun näkökulmasta yritysten kannattaa ehdottomasti keskittyä omaan varastoon, omaan tuotantoon ja keskittyä siellä varaston sisällä varsinkin siihen kiertonopeuteen. Varastoarvojen pitäminen matalana tulee olemaan monelle yritykselle aikamoinen kantapää, kun mietitään jatkuvuutta tulevaisuudessa. Kiertonopeuden lisääminen ihan datan analysoinnilla siitä, että tiedetään, mitä ne omat prosessit on ja miten saadaanko esimerkiksi automaatiolla lisättyä sitä kiertonopeutta ja pidettyä varaston arvot alhaisena.